No niin, moikka rakkaat muksut ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja viime videossa mä lupasin, että jos video saa 500 likea, tullaan ajamaan 290 km tunnissa Porschella. Ja meillä on 601 likea tällä hetkellä, kun mä videota teen, niin se tarkoittaa sitä, että tullaan ajamaan 290 km tunnissa Porschen kanssa. Ja huomasitte varmaan, että sanoin, että tullaan ajamaan tällä Porschella 290 kilometriä tunnissa. En siis väittänyt, että minä itse tämän tempun suoritan, koska kaikkihan tietää, että ylinopeus on laitonta. Älkää tehkö sitä ikinä missään edes kotona, vaan tämä temppu on ammattilaisen toimesta suoritettu. Ja tosiaan, koska me on tää Suomen lainsäädäntö ja täällä on myöskin kaikki ykät kattelemassa mun videoita ja heti netti vinkkaamassa sitä, kun ajetaan ylinopeutta, niin en voi kertoa, kuka tämän nyt sitten suorittaa. Ja on totta kai backupit tehnyt tälle hommalle, että tempun suorittaja antoi kameran minulle ja mä tein tämän videon valmiiksi ja en edes siis siirtänyt mun koneelle edes näitä muistikortilta, vaan tein tämän videon vaan suoraan tuosta muistikortilta, annoin kameran ja muistikortin backiin, mutta tässä se olisi nyt sitten 290 kilometriä tunnissa ja 10 vuoden päästä teille kerron, kun rikos on vanhentunut, että kuka oli tämä mystinen kuljettaja. Ja hei, ennen kuin mennään katsomaan muuten Porschen kanssa hyvin nopeata ajamista, niin kerro, kuinka nopeassa kyydissä sinä olet ollut, kuinka kovaa olet ajanut esimerkiksi mopolla, tai kuinka kovaassa kyydissä olet istunut auton penkillä tai itse ajanut. Laita nopeus ja ajoneuvo tuohon, ei tarvitse mitään rekkaria laittaa ja sen sellaista, niin en tiedä sillä tiedolla mitään, mutta on kiva nähdä, että onko katsojissa hurja päitä. Ja lähdetään katselemaan vähän Porschen ajamista. Huhhuh, olipa siinä sitä meininkiä. Miettikää 290 kilometriä tunnissa, aivan jäätävän kova nopeus. Ja niin kuin näette, tällä kanavalla ei paskaa jauheta, jos jotain luvataan ja sovitaan, niin se kyllä pidetään. Ja tästä onkin hyvä lähteä katsoa seuraavaksi 5M-uutisia. Iso kiitos, uutisia on tullut siis todella paljon ja totta kai lisää otetaan vastaan. Eli jos tunnet piston sydämessä ja haluat jonkun uutisen pääsevän tänne kanavalle, niin laita mulle joku mehukas, maukas uutinen, niin kyllä tämä asia järjestyy. Voi olla iso serveri tai pieni serveri, ei ole mitään väliä millään, nimittäin kaikki, jotka on hyviä ja mielenkiintoisia, tullaan julkaisemaan, joten ei muuta kuin kertomaan vaan hyviä uutisia, ja nyt lähdetäänkin 5M-uutisten pariin. Fivem uutisista hyvää päivää. Widefin sai ongelmat ratkottua. Helsinki-miitti on peruttu. Havumaa RP:n sairaanhoito on saanut uuden ajoneuvon. Uusia tulokkaita RP-rintamalla. Red M-rintamalla, tarkemmin Widefin RP-serverillä, on ollut teknisiä ongelmia. Toimituksen saamien tietojen mukaan ongelmat alkoivat 29. heinäkuuta ja ongelmat korjaantuivat 31. heinäkuuta.
Syyksi paljastui palvelun tarjoajan ongelmat ja Wildfin vaihtoi serverin toiselle palvelun tarjoajalle. Ongelmat pitäisi olla nyt ratkottu. Wildfin serveri kaavailee myös risteilyä, mutta ajankohta ja laiva eivät ole vielä tiedossa. Helsinki Meet on peruttu. Helsinki Meet järjestetään yleensä elokuun aikana, mutta tänä vuonna Meet näyttää jäävän väliin. Meetin järjesti toimituksen saamien tietojen mukaan Hahtis viime kerralla. Tänä vuonna, kun ihmiset joutuvat itse varaamaan mökkinsä, meni uusavuttomilla sormisuuhun. Mistään ei löytynyt henkilöä, joka ottaisi vastuulleen mökin varauksen omalle porukalleen. Näin ollen, ei mökkejä, ei Meettiä. Toimitus jää seuraamaan tilannetta. Havumaa RP:n sairaanhoito on saanut uuden ajoneuvon. Havumaan sairaanhoitopiiri on vastaanottanut täysin uudistetut ja modernit Mercedes-Benz Sprinter-malliset ajoneuvot. Uuden Sprinterin avulla potilaan matka taittuu turvallisesti, sulavasti sekä huomaamattomasti. Sprinterin ulkoiset hälytyslaitteet takaavat erinomaisen näkyvyyden muille tienkäyttäjille. Sprinterin isokokoisen muodon vuoksi se takaa potilaalle maksimaalisen mukavuuden sekä sairaanhoitomahdollisuuden henkilökunnalle. Uusia tulokkaita RP-rintamalle. Visual RP sekä Pälkäne City RP on avaamassa ovensa. Suomi RP:seen on avautumassa uusi RP-palvelin nimeltään Pälkäne City. Avautumispäivämäärä ei ole vielä tiedossa, mutta Pälkäne Cityn ylläpito tiedottaa myöhemmin ajankohdan omassa Discordissaan. Ylläpito toivookin serverille paljon uusia kaupunkilaisia. Serveri aukeaa toistaiseksi ilman whitelistia, jolloin pelaajien on helppo käydä koittamassa palvelinta. Palvelin luokitellaan Slow RP:ksi ja pelaajilta toivotaan RP-osaamista ja mukavien tilanteiden luomista toisille pelaajille. Jos kiinnostuit, Discord-linkin saa pyytämällä killerperunalta, eli killerperuna, #9443. Visual RP on uusi jenkkiteemainen RP-serveri. Poliisipuolella on joitain sakko- sekä lakiasioita sovellettu Suomen lakiin. Serverin tavoitteena on saada hyvin toimiva Slow RP-servu. Ekonomia tulee olemaan larppaajien unelma. Rahaa saa ihan kivasti ja tuotteet pidetään halpana. Juoksu RP:n pelaajat joutuu silti juoksemaan muutamia viikkoja ennen kuin se serverin nopein auto on heillä käsissään. Serveriä kyhätään kuukore pohjalle, ei siis bussi. Kaikki on muokattu. Poliisiaseman tilatkin on sellaiset, että niitä ei ole nähty ihan joka serverillä. Ajoneuvovalikoima on myös laaja, niin virkavallalla kuin kansalaisilla. Kansalaisten on jopa mahdollista ostaa myös samoja ajoneuvoja kuin poliisilla on käytössä. Töitä servulla on kivasti. Löytyy muun muassa poliisi, ensihoito, meksu, kämppämyyjä, kyläkauppaa, jossa on myynnissä esimerkiksi aseita, vähän niin kuin Puksulla eräkeskus. Vartiointiliikekin saattaa tulla. Baari löytyy myös kaupungista, joka on mallia MLO. Pelata voi 3 eri hahmoa maksimissaan. Poliisin toinen charakteri voi olla rosvo, mutta sitä tullaan myös valvomaan, ettei väärinkäytöksiä synny. Myös poliisikoiraa pääsee larppaamaan. Ylläpidon mukaan serveri pyörii perunalla hyvin, joten huonommillakin koneilla pelaaminen on mahdollista. Myös serverin filuja on yritetty optimisoida mahdollisimman paljon. Palvelimella tulee olemaan whitelisti myös käytössä. Uutisia voi lähettää allowlistin omaavat henkilöt Status RP Discordiin, 5M-uutiset-osioon sekä YV:n kautta. Tässä kaikki tältä erää. Näkemiin!
No niin, ettepä arvannut, että tuun vielä täältä takavasemmalta kertomaan teille semmoisen asian, että Trendaaviin Antti menee 2023, eli tänä vuonna. Se vaatii vaan vähän kommentteja teiltä tonne alakertaan, deskiin, ei kun deskin alapuolelle, sitten vähän peukkua ja totta kai kanavan tilaus, joten kertokaas nyt kaikille teidän tutuille, mummoille, papoille, kavereille, että taas on uusi video tullut apinakiravilta ja sanokaa, että menkää ne perkele painamaan se peukku ylös, että päästään Trendaaviin. Joten katsotaan, päästäänkö me yhdessä Trendaaviin tänä vuonna vai ei. Mutta koska ollaan kuitenkin kova vauhtia matkalla Trendaaviin, se vaatii KSP-pelin tähän väliin tätä jaksoa. Joten KSP kolmannella 1, 2 ja paperi. Sieltä tuli paperi ja peitti sun kivet piiloon. Joten nyt lähdetään käymään vielä pikaisella RP-jaksolla. Mä en tiedä yhtään, mitä mun koneella on, mutta katsotaan, olisiko se Puksu X vai Helliä. Katsotaan, mitä löytyy. Niin, se laikki. Liike. Joo. Niin paina sitä laikkia nyt. Mistä mä tässä venään? Ei mun mikään kiire ole. On tässä niin kauan, että painat sitä laikkiä. Luulis painavan jo. No joo, mennään nyt sinne videoon. Moikku. Joo, tais mennä äskeiset pelit tunnin sessarit päin helvettiä, kun tuplaklikkasin tuon, mutta tosiaan oltiin tossa takaa ajoissa äsken ja ei tällä pysynyt kenenkään perässä, niin nyt tuo laittaa vähän viritysosia ja renkaat sitten. Tappuradimellä, jos laitat sitten vaikka. Pidä kyllä sit ajaa muuten. No mä ihan vähän kokeilen vaan. No koira on kamo. Et sä se kamon nimellä voi laittaa. En oo laittamassa. Tai itseasiassa. Joo. Mä oon tuttu koira. No niin, tää on vähän kuin tiekko ois uusi elämä niinku alkanut tässä. Toi kaukana toi yksikin osa. Pitäisikö me mennä tonne? Missä päin toi on? Ei tonne radalle. Se oli 10.78. Siellä oli auto täynnä porukkaa seitten kanssa. Kenellä oli auto tässä? Tappurapartio suuntaamassa sinne rannalle päin. Ai niin vittu, mutta laittaa radio muuten päälle. Unohin tuo. Laitetaan kohta. Ei, no niin, joo, siellä kato huuvettiin. Mitäs tässä tapahtuu? On ton radion tosta tulille. Sininen, semmonen dotken. UM-liiton puskelijaa. Sininen dog. Mä katon ton rekisterikiliin venkkinen kesä. Ja katso tuon, tuoko tähän. Onks niillä se auto siellä jo näkövässä? Ei ne ole rannalta voinut poistua mun mielestä oikein mistä. Mikäs tää mopo? Ei oo näköhavaittua. No katsotaan vähän tästä sivuun. Siellä on ranna apteekilla, sitä aarimmaista varovaisuutta. Apteekilta poistuu porukka. Lukas siltä se ajoneuvos äsken. Kuittiin. Tossa meni joku ihan helvetin kovaa muuten rantaa. Ja äärimmäistä varovaisuutta se ja silta sekas. Näiks? Siellä apteekin siellä on joku punaiseen pukeutunut. Ihan saatana kovaa meni tuo auto tossa. Joku. Ja apteekille samaan. Sininen maasturi. Sininen maasturi lähtee karkuun. Täynnä porukka. Levojen vuoroilut. Vittu päälle ajaa vielä. Helvetti siihen Voitti, perään. Voitti, tervetuloa vuoroa Fox-kenttään. Jaaha, lähdetäänkin tavoitteettomasti. Mikäs tää auto tässä takana nyt? Ei se oo poliisiauto. Takana istutat nähty poistuvan sisältä. Jos tuntomerkkiä, kun punapukunen ja mikä siinä on? Musta puku ja hihat on musta puku. Ja sit on punapukunen. Joku punainen. Eikö toi auto ollut äsken tuolla pesukarhupajalla?
En huomannut kattoa, kävin kusella just silloin. Kuvat meitä kohtaan. Ikonan näkö, jos me edetään. Tuo kilvet irti tosta autosta. Leittokona muuttajoneuvot tähän. Kolme auto seuraa tätä partioita. He puhuvat koko ajan autosta, että ammutaan, niin tuota todennäköisesti. Ja äärimmäistä varovaisuutta kaikilla nutte. Kukaan ei seuraa mihinkään oksin, vaan otetaan sitä tukipartioon. Kone liittyy. Ruvetpäin suuntaan se. Ootko tappura valmis, hyppää puikkaan. Hyppää puikkaan. Hyppää puikkoihin, tappura. Joo, siinä oli se sininen ajoneuvo. Tappura. Tappura. Joo, hii. Joo. Oh. Noni, mennään. No vittu. Tulee. No tulee, tulee. Mitä vittua tässä nyt? Se on koira etupenkillä. Nyt mennä. Tonnipartio liittyy myös keskivalta sinne. Jaa, pakko se on kone boottia. Ihan vittu, lagaa niin saatanasti tuo ajaminen. Mä tiedän, onko servus vai koneesta kiinni vai mistä on kiinni, mut tämmöstä lagia ei oo kyllä hetkeä ollut kyllä. Pakko tuo tappura vaan antaa ajaa. Mitä? Mitä siinä kävi? Kaikki hyvin? No joo, joo. Kaikki hyvin. Mitä sä teet? On joo. Onks sulla kaikki hyvin? Oh. Dodi. No vei, tee vaan. Joo, lämmän pohjaa vaan. Mitä mikä tapahtuu? Onks kaikki hyvin? Kymppi neljä. Mitä yhtään ne tapahtuu? Niin jäätävä lagi, ettei kyllä pysty yhtään. Tätä niinku pysähtelee. Kaasupohja, jumalauta. Katsotaan, miten me päästä sitä vähän eteen. Joo. Se on kyllä vaarallista, jos ne koko ajan rupeilee ampua sieltä. Joo, ne menee tuolla nyt tällä hetkellä sairaalaan. Kun se autot tolle peikki, mä oon mistä mä oon tästä läpi. Varmaan tonne päin ajetaan vaan. No kohta meidän tossa oikealla puolella. Vaan mä katon mihin ne menee. Oi. En usko kattoo. Helvetti. Mitä tää tapahtuu? Ootte sitten kudossa. Onko kellään tietoa, kelle tää ajoneuvo kuuluu? Just tehtiin vähän väistää. Meillä on helvetin vaaralliset ihmiset ajas karkuun. Kohta saatetaan teidän apua tarvita kanssa. Tai me vedään ottaa tuonne. Mitä vittu siinä kävi? Ne just ehtivät vähän väistää, kato hipastu kulmasta. Menee tuolla nyt motorilla sitten tuolla, tai kohta motorille. Kasinon kohilla. Eikö ne paina tonne motorille? Siinä vois olla paikka motorille. Ei, ne menee tonne. Ne menee tuolla nyt. Menikö ne tonne areenalle? Se on raviradalla ja. Onks se siellä sisällä? Oh, raviradalla. Okei, sit otetaan täältä ne kiinni, jos yrittää hypätä. Mikä on tilanne takaa, jossa vielä kun on seuraa? No ne ravirata ajaa vissi ympäri. Kuitti. Vois matot varmaan tossa jossain huudeen, katos. Vois matot, niin vois napata. Joku toi yksi niinen, missä on joku 6 tai 7 ihmistä kyydin. Ja kuitti. Aarimmaista varovaisuutta. Vissi aseistautuneita. Tää matot johonkin ulos tulolle. Mei helvetti. Vittu meni ihan vitu hyvin. Eipä mitään tuolla, niin tehdään sitten näin, niin. Jääpä saatankin jo tästä kävellä. Sane Westerberg omistaa kyseisen ajoneuvon.
kiitos. Matka jatkumaan. Tappora, me katsellaan. Kyyppi 4. Jätkää heittää matot tähän. Vituks meni. Ei helvetti, me puuttuu kyllä niin tiimoilta ovea, että me ei kyllä enää tähän päästä. Ei enää kyllä vittu, tästä tippuu kyvistä. Tappura pari irtoa, lähetään autoon kattomaan kuntoon. Koit. Vittu, jos vaan pitänyt matottaa toi, mä jäin vaan tohon nyt kattoo, et meneekö missä päin takaa joku. Onks meillä muita mahdollisia maastoajoneuvoja? Paha meni prätkään kova. Kabo, mitä sä sieltä nappailet? Tuo kyytiin vaan sieltä koira. No se syö jotain tuolta penkin välistä. On se hullu. Tästä toi ovi sille kiinni. Haluatko, yllätkö vetää sen sieltä? No... No niin, kato, kyllä se... Kyllä se jääpä vaan niinku... Tosta noin vaan. Voitais käydä sairaalallakin, mä selkeen pikkasen päätä. Ylä vai ala? Sen verran ympäri. Jaa, kuittiinsa, kiitos vuorosta. Kas mä koitan käsijärrykäännöksiä nyt vetästä tästä tota noin, niin... Tähän mutka skäpää pohjaa. Nyt kääntää nyt. Olisiko partia pystelee partiokaveri? Levo voi kohta hypätä. Kopteri tuo takana, se oli tossa pankin katolla, eikö se ollut? Ikään kuin riattaa autoja tuun asemaan. Mä näin äsken sen tossa pankin katolla. Kuuluu ääni ja se lähti tosta vissiin tosta oikealta takaa tosta katolta. Se aikaisemmin varastettu MS-helikopteri laskeutui just samalle paikalle, mistä otti. Joo, kuitti. Ootteko lähellä? Mä tässä vieressä, mä lähden katteen. Ja nousee taas ylös. 152 tuli toi äskenen vasta. Kuitti. Mä oon vähän kattee tuohon tota noin rekkareita, niin käppäsi sieltä. Pitäskö ilma ykkönen tosta? Henkilöillä on nyt 2 MS:n kopteria. Moi, huvaa paivaa. Mä käydään nostaa ilma ukkonen. Mä... Kuule. Näetkö sä sitä? Näin. Hyppäs auton kyytiin ja lähti karkuun. Kuit. Jätetään se etsari vielä sinne. No niin, Antti soittelee täältä Kouvolan poliista, morjesta. Kaveri olisi päässyt pelkillä sakoilla. Hei, se olisi tota noin niin... Joo, pidetään 70 rajoitus tossa noin, niin ajatpa vähän hiljaa. Pahoittelut luultiin, että ollaan paperon kanssa nelosella. Mistä nää puhut? Niin, että sun autos tuli tossa 152 äsken vastaan torin kulmalla, niin... Minun auto. Kyllä, sinun auto. Nousee kopterilla lähtee. Oi, kopteri meni verre. Kyllä tuo rekkari tuossa Uitti noin, niin sinun auto matkalla. Tuli tuossa, niin ajapa vähän hiljempaa. Mitä auto? Ei joo, siellä on ilmastointi. No otas meipä kattelen sinun autosta. Auto. Soitin sille, että ajapa hiljempaa ja... Se ei ollut asiasta tiennyt yhtään mitään. Ja tuossa on toi tutkassa, on tutkaan tuossa noin. Lukemat taulussa, niin soitin ja sanoin, että... Mikähän tää saatana munissa tässä. Harjo kyselee partiointikaveri. No siellä on läntisen apteekki. Okei, laitapas sinne. Ilma Ukkonen kautta tarkistaa, ettei ne kopterilla on mennyt sinne. Niin, totta muuta. Nehän on se kopterlainilla siellä tietysti. Eli tonne. Mikä tilanne niitä flaskeita kanssa? Henkilö meni korjaamaan rakkuudelle vaan autoja. Hiltunen, mikä tilanne teillä se etsintä kuulutetun kanssa? Meiltä on poliisiauto varastettu. Mennään asemalle hakemaan. Lähetään putkilan perään. Kenttäjohto pääperu. Kuule. Onks tää Odeas vai? Mitä tässä ei? Ottakaa vaan se ja palautettiin just 2 paikkaa. En oo käyny ikinä. Kabo kans. Sisimmät se zombi. Kuule. Tutko tähän sairaalaan ettei, niin haetaan se kopteri. Ihan
ihan hetki pieni. Jos mä en saa mitään käteen, vittu, se on tää... En osaa sanoa, täällä räjähtiukskopteri. Tarvitaan tukipartio tänne meidän sijaintiin Keskimaalle. Meneekö me sinne? Vedä auton sinne vaikka. Moottoripyörää ainakin. Vittu kun ei tota käsijarrua ollenkaan. Tappas vähän sijaintia missä... Nappurapartio tulee autolla sinne Keskimaalle kopterin luokse. Koit. En niistä kuitenkaan ottanut sitä ensihoitoa. Ei, kiva kato. Ei ne ollut. Arvasi. No ei, mutta ei ne ollut löytänyt vielä niitä uhrejakaan. Sielläkin. Ota vähän rauhallisempi. Ui. Pelottaako sua? No, 3 loukkaantunut. Se on tässä, tossa vasemmalla. Vasemmalla. Mitä tää täs pörrätäs oikein? Siis se on toi meidän kopteri. Joo, mä en niin, postun lähettää ensihoidolle GPS, mutta jos joku voi sairaalalla neuvoa, missä ollaan, niin... Missä se kopteri? Ah, tossa, kato. No niin. Pabro Hiltunen. Kuule. Minä tuun hakkeen sinne. Miksei tota vittu screens? Rajuja vuoron lopetus. Rajuja vuoron lopetus. Toivotaan, että kiitätte paljon vuorosta meitä. Koitte rajot. Kiitos vuorosta, huvauata. Box, Dandy. Kuule. Laittakaa GPS sieltä. Mä en posto, täällä ei oo kenttää. Joo, tässä on ukse A2 on tuolla. Ei vittu, tos menee tuonne samasta napista vielä. Toi kun noita hälytyksiä tulee, niin samasta napista menee näköjään voipin kovuus. Jotain kyllä perskoon samojen nappien takana täällä näitä. Escobarin partiolla takaessa Lukas Siltanen. Tämmönen valkoinen buffalo STX, mistä ilmoitettiin ja sammuttu mahdollisesti aikaisemmin. Jos ootko siitä samasta ajoneuvosta, mä enkä asseella aikaisemmin. Kuvitte tällä. Kuvkentän kohdalla, jos joku haluu liittyä. Seuraava, jos joo, me annetaan teidän nyt lähteä tästä laputtelee poikkeen, niin me ei varmaan nähdä teitä enää sitten täällä, vai ei, mitään? Ei nähdä. Onko varma? On. Noni, sitten siis pikkusen vauhilla tuohon suuntaan pois paikalta. Silmistä. Joo. Hei, väärä suunta! Toinen suunta! Sitä EG tästä tiedot, kelle se kuuluu? Tää meidän edessä oleva ajoneuvo kuuluu Leo Pitmanille. Kurkataan vähän tosta rinteelle, että ne lähtee varmasti. Onko vapaata maapartio meidän sijaintiin? Tarvitaan kuljetuksia Keskimaalle ja turvaamaan sinne. Ottakaa tästä siihen teidän autoon. Siltasen takaa joo, niin 10-14 meitä johtaa toinen ajoneuvo. Lanssi ottaa yhden kyytiin ja me tulee kohteella. Onko te tukipartio siinä? Joo. On meiltä 2 partia. Mennään Keskimaan sairaalalle. Mut äärimmäistä varovaisuutta teillä siinä, jos vahankaan menee vaaralliseksi, irrotkaa heti. Me ollaan kiinnittää Keskimaa, meillä 3 CMG jatkaa kiinni. Ambulanssissa on ylimääräistä porukkaa, puhuu koko ajan radioon, niin saattaa kohta eskaloita. Me evakuoidaan nyt tuon Keskimaan sairaalalle. Joo, mitä? Erinä tiedot, että tuolta paniikkinappulalta on tullut ensihoidolle ilmoitustyöttömästä henkilöstä. Vielä vai? Koitti. Sinne ensihoito ei tällä hetkellä voi mennä. Nyt me tuli kyllä toinen partio tänne. Ei ne ainakaan niinku pelastamaan on näitä tulossa. No ei niitä varmaan kukaan pelasta, kun olisi tippunut helikopterilla, niin ei tämmösiä raatoja varmaan kukaan kaipaa mihinkään. Otatko tilanteen hallintaan sairaalalla, kun tuo teskopartu ei kuntoon? Me pystytään kyllä kans kuljettaa, mutta mä en tiedä, tarviko nää vielä sairaalahoitoa vai ei. Siis nää pitää viedä Keskimaan niin... sairaalalle kaikki nää henkilöt. Joo, ensihoito sanoi, että niiltä tulee kuulemma 2 ambulanssia tänne. Tähän oli vitsi tuossa pari lanssia, kato lisää, niin... Mä mietin, miksi meidän kaverit nyt on sieltä. Eikä kuulemma varmaan sanomassa, että menee pois tästä. Lekkaan panta siellä sijaan. Mikä vitun jengi tää nyt on tässä? Anteeks, mitä vittua nyt? Lähdetään siirtää Keskimaan sairaalalle. Mitä vittua? Joo, yksi kaveri on hukas. Vielä. Yksi. Eihan oo jossain, että... Kuka on yksi? No kuulemma yksi heistä olisi vielä hukassa jossain.
paikkaukseen, ihon siirtoon ja leikkaukseen. Helvetti, helvetti se, että... Tosiaan, joku pääsee keräämään hyllyn muuta siitä punaisen parkkihallin luota, niin voi käydä kerää. Fox Harba. Kuule. Oliko niitä 3 vai 4 niitä loukkaantuneita? Tuo kyllä maailman paskita RP, tämmönen tilanne, niin kuin, että on oikeesti ambulanssit ja poliisit ja kaikki helikopterit, niin ajaa vaan läpi. Töt, pois sieltä, pois joo, sieltä. Oli, musta tuo on kyllä huono RPtä. Oli siinä ihan kaksi kerran huono. Heti rampin päällä. Anteeksi, näetkö, että tässä on tämmönen onnettomuuspaikka? Meillä on vittu. Häh? Niin. Tässä on onnettomuuspaikka, jos yhtään vittu huomaat. Poistukaa nyt alueelta saman. No miks sun pää on täällä kusta vittu? Mitä helvettiä? Helvetti siinä on. Tuut sä tähän tyhmä ihminen. Joo, mä tuun tän kans. Todi. Mikähän se niinku aivovamma vittu tuonkin saa aikaa? Ne siniset valot aiheuttaa sellaista magnetismia. Pientä psykoosia tais aiheuttaa. Ota muuten pois noi siniset, niin muuten ne jahtaa meitä, kun ne luulee, että jotain hälytyshommaa ehkä menossa. No, tuolla on noin toinen porukka, kyllä tullaan vielä. Joo, mutta meillä on ehkä kiire, niin joo, pakko pitää valot kyllä. Mä mikä pakko kuolla maksaa veroja. Joo, Keskimaan sairaalalaiseista sitten samassa kasassa. Katsotaan noin sisään kaunit ja muut tossa ja ettei porukka karkaa takaa ovista tai muut. Haluuko kenttäjohtaja pidä ilma ykkösen ilmassa ja tarkkaile ilmasta käsiin? Voitte tehdä näin, jos jaksatte. Ui. Pidetään vetää etupuoli. Joo. Ne on sit sellaisia kavereita, että sieltä oikeesti saattaa tulla ihan ketä vaan vapauttaa. Tulkoo vaan. Mä oon kanssa semmonen kaveri, että tulee vähän luotia yhtäkkiä.